No niin, siinä olisi viime talven projekti nytten niin valmiiksi maalattuna ja ottais sitten paikoilleen asennusta. Katsotaanpa lähteekö se menemään paikoilleen. No niin, nyt se on sillä mallilla, että tunkilla nostin tuon keulapään tuosta ja varoiksi siinä on vielä tallaa, ettei se lipsaha alas siinä, kun saadaan ylös sitä aina. Ja keulapää on jo lukoissa, että tuosta kiristetään lukkoa jonkun verran, niin se on niinkö sitten se ei tule enää alas ja tällä se sitten niinkö pysyy lukossa. Lopullinen kiristys tehdään sitten lähempänä, kun se on tuolla, kun se lähtee tuolla koukulla kiristämään, niin se kiristää se ihan jumuuksi. Ja jätetään vielä vähän löysille sitä, että se ei liikaa kiristä. Tuosta katsotaan toinen puoli vielä. Täällä on sama tilanne. Tämä on jo hyvin noussut tuohon, että kynsi nousee jo tuohon päälle. Vähän jos peräpäästä kääntäisi tuota systeemiä, niin se saattaisi mennä sormillakin tämä. Mennään se näin. Minä silloin laitoin tuon kiristysasteen sillä lailla, että periaatteessa sitä ei niinkö ihan oikeasti liian kirjalle voi kiristääkään, mutta olen jättänyt vähän sitä varoiksi kuitenkin aina irti. Ei napsaha tuo kettinkin sitten, kun siinä on kuitenkin aika lailla sitä voimaa tuolla koukulla, kun nostaa. Saa vähän niinkö vapaasti ja sitten lopussa vasta se meitän mulla siihen. Tää onkin näköjään ihan löysällä. No niin, eli nyt se olisi tuossa etukormaajan tuon pukin tuossa levyyn päällä hakkautuneena. Se on niinku periaatteessa siinä, eikä se enää siinä karkaa tuosta kyllä lipsaha mihinkään. Tunkin voi sitten löystä pois. Siihen se jää se. Vermeitä saa ottaa jo pois siihen. No niin. Nyt keula olisi hollilla ja katsotaanpa niin käy tämän peräpään kanssa. Lasketaan tuosta vetokoukkua. Joo. Vetokoukku olisi alhaalla noin. Nyt mennään keulapäästä vähän kirassaan lisää, että saahan peräpää niin hakautumaan. Läikkälenkki olisi kovasti.
ketjukin vasta. Niin, eli katsotaanpas nyt. Tässä täällä takapäässä. Koukkua lähtee varovasti nostamaan. Vähän lähtee varovasti nousemaan. Sieltä se nousee. No. Pitää vielä tarkistaa se, että se menee tuonne alle hyvin. Se lähtenyt menemään ja kettinkiä voi vähän löytyä, ne on aivan soivat nyt, että ne niitä itestä, tai niitä tuo systeemi kiristää sen tuon, mitä korkeammalle se nousee, niin nyt kannattaa tässä vaiheessa sitten löysytä vähän. Se on siinä sormiherkkyydessä ja lopussa sitten veetään se niitä kiinni. Sillä on niin, se kuitenkin sitä momenttia ja voimaa on tuossa, kun houkulla veetään ylös ja siinä on takkaa on aika paljon, niin siinä tulee sitä momenttia sitten. Niin, nyt siinä olisi se, joka nyt voihan vettää vaikka se sieltä ylös. Kaiken järjen mukaan. Sinnepä se loksahti. Uusi olla. Saa nähdä mille rupia. Näin. Niin, se on tosiaan kysymyksessä on 6400 sarjan Valtra ja tämä on niinkö vois kuttua sitä niinkö pohjapanssariksi, mutta eihän tämä mitään valtavia kuormia tällä rakenteella kestä, että pitäisi olla sitten vahvemmat materiaalit ja miksei vähän lujempaakin levyä siinä, hartoksia tai jotakin muuta, niin silloin se pellaisi, mutta tämä kuitenkin suojaa nyt aika mukavasti tuon pohjan. Ei siellä risuun ainakaan raavi sitä ja kyllä se kun maltillisesti ajaa, niin jonkunlaisen kannon päältäkin liukuu ja talvella se liukuu niinku pulukka. Talvella hitsaili, niin kyllä tämä oli helppo liikutella tuossa hangen päällä. Sehän liukuu niinku iteestä, vaikka ei ollut maaliakaan. No, ja tuossa on tuo painesuodatin tuossa käen kohdalla, niin siellä on hyvä tila. Ihankin hyvää tilaa, että ei ole kyllä mitään ongelmia. Tämä on mitoitettu aika hyvin siihen, ei se sieltä vastaile. Se on vetokoukun pohjalle tehty kantopiste siinä, että keulasta ja vetokoukusta kantaa, että se on aika optimaalisesti ne paikat. Ja toimii sillä lailla, että vetokoukku tosiaan sillä pystyy ottamaan kärrön matkan ja panssari ei irtoa siltikään, vasta ihan ala-asennossa irtoa noista koukuista. Ja sitten jos haluaa huoltaa altapäin öljynvaihtoa sun muuta, niin sen voi laskea alas ja keulasta lukot irti ja pikkusen peruuttaa varovasti. Jos ei muuten viitti irrottaa, niin sillä lailla se tipahtaa pois. Oikein nätti käyttää.